mansikkamaahan, jossa asiat ovat suorastaan mallillaan. Mansikkamaassa asuvat Rahka, Pulla ja minä, Mansikka Marja. Tämä on mesi hyvä paikka elää. Jos siis pitää marjoista ja taas marjoista. Mansikat kasvavat täällä niin suuriksi, että joskus tarvitaan kottikärryt kuljettamaan yhtä. Ja kun sataa, on paras olla varuillaan, sillä marjamyrsky voi yllättää. Nam! Kun sataa lunta, voi joskus nähdä marjan muotoisia hiutaleita. Ja kun tuuli puhaltaa, syntyy marjakinoksia ja marjavuoria. Mainiota marjalautailuun. Sinä saatat olla tyytyväinen, mutta entäs minä? Sinulla on mansikoita, mustikoita ja jopa boisemarjoja. Miksei voi olla silakkamarjoja? Senkin hupsu. Eihän marjat maistu kalalta. No siinähän se onkin. Mansikkamaa ei ole mesihyvä paikka kissalle. Happaman kissani Rahkan ongelma on se, että sen mielestä lasi on aina puoli tyhjä. Minusta se on puoli täysi. Se tarkoittaa, että minä näen asioiden valoisat puolet, mutta Rahkalla on tapana pelätä pahinta. No nyt se on täys tyhjä. Mesi, rakkaat lemmikkini, aamiaisaika. Ole hyvä, Rahka. Voi Pulla. Ehkä te joskus vielä pystytte yhteistyöhön. Ja joskus sinä opit sen, että minä syön aamulla silakkaa. Tämä on pikkusiskoni Omelia. Omppututuille. Tänään Omppu täyttää 1 vuoden. Katso, oi kukan höytyvä. Minä saan siis toivoa jotain. Toivoin, että voisin järjestää synttärijuhlat Omelialle. Eikös hän olekin mesisöötti? Tiikset ja häntä tekisivät söötimmäksi. Tämä on meidän kotimme. Täällä saamme kasvaa rauhassa. Useimmiten. Minun mesiparhain suosikkihuoneeni on keittiö. Tämä on mainio paikka Ompun juhlille. Mutta ihan ensin tarvitaan juhlia varten lista. Kuku. Litta. Tarvitaan 1 keksejä. Kektejä. 2 hedelmiä. 3 mehua. Mehua. 4 juhlahattuja. 5 synttärikakku. Kakku. Minä olen mesi varma, että rakastat synttärikakkua. Kakku. Meidän täytyy mennä läpi mesi kiinnostavien maiden, jotta saamme kaikki tarvikkeet. Ehdotan, että vältämme kuolaavien ja märkäkuonoisten läähättäjien maita. Onko kartalla mitään naukujille ja kehräjille? Oi Rahka, on paljon hauskempaa tavata monenlaista väkeä. Ei käy. Me tuskin pidämme muista kovin erilaisista. Eivätkä muut ehkä pidä meistä. Erilaisuus juuri tekee meistä kiinnostavia ja hauskoja. Miten mesi tylsää olisi, jos kaikki olisivat samanlaisia? Mieti, miten kiva olisi, jos kaikilla olisi pehmoinen turkki ja karhea kieli. Kitu. Näyttää siltä, että piiraspolku vie meidät tarvikkeiden luo.
suuntaan pitäisi mennä? Ehdotan, että sinne, missä on paljon kisuja. Keksinkulma kuulostaa siltä, että siellä on keksejä. Ja ne ovat listalla ensimmäisinä. Aina ei ole helppoa olla lemmikin omistaja. Perillä ollaan Keksinkulma. Yummy. Sanos muuta. Tämän paremman tuoksuista paikkaa ei voi olla toista. Tuo tuoksu on peräisin miljoonista pikkuleivistä. Luulisi olevan mesi helppoa löytää maukkaita keksejä sinun juhliisi. Miksei voisi olla turskakeksejä? Mitä tuo melu on? Mitä sanoit? Mitä tuo melu on? En kuule sinua. On ihan liikaa melua. En tiennyt, että leivonnaiset voivat pelottaa. Haa? Voihan pannukakku. Voi tuplapannukakku. Voi tupla tiplupannukakku. Olen tosi pahoillani. Ja syystäkin. Tai siis minä olen. Koirilta pääsy kielletty. Taidat olla aika söötti. Ai niin, hei, olen kinkeri. Hei, minä olen Mansikka-Maria. Tuossa ovat sisareni Omelia ja kissani Rahka. Ja Pullan sinä tunnetkin. Harmi, että tapasimme tällä tavalla. Älä ole huolissasi. Hyvä, että tavattiin. Tulkaa, niin esittelen teille leipomoni. Todellako? Totta kai. On kiva saada vieraita. Pikkuleivät voin jo haistaa, kerro mitä uuni paistaa. Katso tässä aikamoiset leipomukset on. Manteleita, pähkinöitä, suklaata ja strösseleitä. Katso tässä aikamoiset leipomukset on. Katso tässä nisset, nasset, pikkuleivät, maistuvaiset, rapeat ja ihanaiset, lämpimäisiksi tuon. Mulle keksi sokerinen, toisen posken kanelinen. Katso mulla piparkakku, nami nami on. Katso tässä nisset, nasset, pikkuleivät, maistuvaiset, rapeat ja ihanaiset, lämpimäisiksi tuon. Voi ja jauhot, kananmunat, sokeri näin sekoittuvat. Katso tässä aikamoiset leipomukset on. Katso tässä nisset, nasset, pikkuleivät, maistuvaiset, rapeat ja ihanaiset, lämpimäisiksi tuon. Katso tässä nisset, nasset, pikkuleivät, maistuvaiset, rapeat ja ihanaiset, lämpimäisiksi tuon. Tuo sinun keksikoneesi. Se on kätevä. Mikä sen nimi on? Sen nimi on Kätevä keksikone. Nokkelaa. Älä välitä äksystä kissastani. Kaiken tuon karvan alla sykkii lämmin sydän. Voi ei, Pulla! Lopeta heti! Oi voi! Oi!
opettava hillitsemään itsesi. Olin juuri saamassa ystävän. Vaikka ystävällä se onkin taikinaa, niin en luota häneen. Hänen koneensa on ihan liian meluisa ja kummallinen. Odottakaa, älkää menkö. Se ei ole kätevä keksikone ihan suotta. Kas näin, säännöisen asentoon korvaa pilalle menneet. Ja voilà! Kuinkakohan sieltä sattuikin tulemaan turskapipari? Haluaisitko sinä sen? Turskapipari? No se kuulostaa kiinnostavalta. Njam, njam. Erikoista, mutta hyvää. Nyt synttärisankari saa olla maistajana. Nanna! Pulla, et ota keksejä. Hyvä poika! Kas niin, kärry on lastattu maistuvilla lämpimäisillä. Ja vielä kerros onnea tuomaan. Ihanko totta? Sehän on ilo! Itse asiassa olinkin toivonut ystävää. Minä myös. Ihanaa saada uusi ystävä, varsinkin tuollainen jauhopeukalo. Taidankin maistaa heti yhden. Ruoan jälkeen. Totta. Kiitos Mesi paljon kaikista kekseistä. Löytyisipä jostain vielä yhtä kätevä mehukone. Hei hei! Hei hei! Siemenen kun multaan paat, kasvavan sen nähdä saat. Anna vettä valoa. Viljely on hauskinta. Niin kuin tainta vihreää, hellithän myös ystävää. Tietäväks te hällettää, ettei koskaan yksin jää. Ystävyys sitä kasvaa. Ystävyys sitä kasvaa. Siitä voima ammentaa, kukoistaa se saa. Ystävyysä kansain jaa. Luontoa ain puolusta, suojele ja arvosta. Siemenen kun multaan paat, itsekin sä siitä saat. Ystävää myös puolusta, rakasta ja arvosta. Ystävyyden siemenen, sydämees hän kylvät sen. Ystävyys sitä kasvaa. Ystävyys sitä kasvaa. Siitä voima ammentaa, kukoistaa se saa. Ystävyysä kansain jaa. Ystävyysä kansain jaa. Anteeksi koiran puolesta, se on niin innoissaan. Niin minäkin olen, sillä taisin saada uusia ystäviä. Hei, minä olen Mansikka-Maria. Tämä on siskoni Omelia. Ja minä olen Nektariini. Hauska tutustua! Tahtoisiko joku kenties mehua? Sanoiko joku mehua? Täällähän mehua riittää. Se on Nektariinan tarhojen päätuote. Tulimme siis oikeaan paikkaan. Keräämme tarvikkeita Ompun synttärijuhlille. Olkaa hyvät, ottakaa niin paljon kuin tahdotte.
kiitos. Tietäähän sen, ettei kissa juo mehua. Jos maalle on kiltti, se antaa kaiken maukkaan ruuan, mitä tarvitaan. Onko tuo sinusta kehräystä? Välillä tuntuu kuin seinille puhuisi. Mahtaisiko maito maistua? Kiitoksia. Olipa huomaavaista. Kylläpä olikin huomaavaista. Seuraava asia listalla on kakku. Oi kun löytyisi turskakakku, jossa olisi maksakuorrute. Makta. Älä yhtään hätäile. Löydämme kyllä hienon kakun. Sillä onhan tämä sentään paikoista houkuttelevin. Kakkula! Onkos täällä satanut lunta? Ei, se on kuorrutetta. Ja mesi makeaa onkin. Ihanaa! Nanna. Ne toiset paikat olivat vaikuttavia, mutta tämä Oli sokerina pohjalla? tismalleen! Kakut ovat syömistä, eivät asumista varten. Voinko auttaa? Hei, minä olen Mansikka-Maria ja tämä on minun siskoni Omelia. Ompulla on syntymäpäivä ja me tarvitsemme kakun. Tulitte ihan oikeaan paikkaan. Tämä on Marengin kakkupuoti ja minä olen Marenki. Tervetuloa! Miten olisi kilokakku? Oh, tämä painaa paljon enemmän. Miksei se ole tonnikakku? Se taitaa olla liian painava vietäväksi mansikkamaahan. Entäs tämä täytekakku? Siinä on ihana kostutus. Ettei se olisi turhan kostea. No sitten Saksan pähkinäkakku. Me etsimme kyllä ihan jotain muuta. Nyt näet, kuinka kukaan, joka asuu näin oudosti, voisi mitenkään auttaa. Ehkä tahdotte tehdä erikoistilauksen. Minä teen kaikenlaisia kakkuja. Näetkös nyt? Moninaisuus on hyvä asia. Oi, omenapuukakku! Minusta tämä on juuri hyvä. Omena! Hyvä. Ja mikä teksti siihen tulee? Paljon onnea Omelialle. Paljon onnea Omelialle. Selvä. Hienoa, se tarvitaan iltapäiväksi. Tulipa pulma. Ihan mahdotonta. En millään saa sitä iltapäiväksi. Sääli, etten voinut auttaa, mutta työtä on liikaa yhdelle ihmiselle. Minäpä tiedän. Mitä jos tehdään se yhdessä? Teen yleensä työt yksin. Mutta vaihtelu voisi kyllä virkistää. Hyvä on sitten. Kuule, hae sinä resepti, niin me voimme kerätä aineksia. Minä kaadan, Omppu sekoittaa ja Rahka auttaa siivoamisessa. Ai niin, ja sinä Pulla. Saat ottaa nokoset.
olipa kova homma, mutta tekemällä yhdessä se oli ihan hauskaa. Älähän liioittele. Rahka ystäväni, sinä osallistuit tehtävään taidolla, johon vain kissa pystyy. Huomaatko nyt? Edes joku arvostaa sinua. Tarkan kielenkäyttöni vuoksi kai. Tuo on kaunein koskaan näkemäni kakku. Ja hauskimmissa merkeissä koskaan leivottu. Sinä olet mahtava! Sitten tarvitaan juhlahattuja. Täytyy käydä knallikalliolla. Tämä ei kyllä näytä knallikalliolta. Odottakaas! Emmekös me tulleet tästä? Minähän sanoin, että alapolkua. Ei tämäkään näytä oikealta. Minähän sanoin, että yläpolkua. Mikset valinnut keskipolkua? Minä luulen, että me olemme eksyksissä. Nyt ei ikinä ehditä kotiin juhlimaan, vaikka ei siinä odottamista ollutkaan. Kotiin. Tato, kotiin. Kokeilitteko pohjoista? Entäs etelää? Kuka siellä? Tai itää? Tai länttä? Ohoi! Kuka olet? Entä koillista? Tai kaakkoa? Päivää, me taisimme eksyä. Voisitteko te neuvoa meidät? No totta kai. Minä, hunajaponi, olen suuntien asiantuntija. Tässä paikassa on jotain mesi kummallista. Ei tällaisen apila-ekspertin mielestä. Ja kas tulikin mieleeni ajat, kun kiertelin näsiä niittyjä ja kuningas kutsui minut pelaamaan pooloa. Ja se kerta, kun avasin esteratsastuskisat. Kerran tuli porotokka vastaan ja minä neuvoin taas tietä. Mistä me puhuimme? Suunnista. Siis me tarvitsemme opastusta. Voisitteko te neuvoa meidät knallikalliolle? Knallikalliolle? Sehän on suosikkipaikkojani. Vähän niin kuin Palsatunturi, mutta aidompi. Voisin kai lähteä saattamaan teitä. Sehän olisi hienoa. Kiitos! Saanko tarjota kyydin? Ainakin turkki ja häntäpuolella tapahtuu kehitystä. Mutta hän on ihan liian korkea. Katso nyt näitä naurettavan pitkiä jalkoja. Voi rahka! Ei taideta olla kakkulassa enää. Älä viitsi. Tämä neiti Säihkysääri on saattanut meidät entistä pahemmin eksyksiin. Voi sentään! Hunaja, käännyimmekö taas väärään suuntaan? Emme kyllä minun laskujeni mukaan, josta tulikin mieleeni ajat Oriisissa, kun minä ravasin, otin laukan ja ennen kuin huomasin, nelistin Tuo tuulispäin. tarina on kuultu jo. No kerroinko sen, kuinka kaikki huusivat hurraa Hunaja, kun minun nähtiin tulevan? Seis! Tuntuuko teistä, että joku katsoo meitä?
ilman, että joku katseli meitä. Terve! Kuka sinä olet? Herukka-Heka on nimeni, mutta sano vain Heka. Minä olen Mansikka-Marja. Tämä on Omelia, Rahka ja Pullan sinä taisitkin jo tavata. Ja minä olen Hunaja, puhuva poni. Ja kyllä hän puhuukin. Onpa sinulla mesi hieno kaukoputki. Tahdotko lainata? Kiitos! Näetkö mitään hauskaa? Joen! Ihan kuin virtaavaa suklaata. Se on! Se on Namijoki. Mennäänkö katsomaan sitä? Miksei? Topi! No totta kai. Itse asiassa olimme matkalla Knallikalliolle. Ai, se on kaukana täältä. Ups. Ole hyvä, Kisu. Voi kiitos. Tahtooko joku muu seppeleen? Siitähän saa mesihyvän juhlahatun. Kiitoksia seppeleistä. Nythän ei haittaa, vaikka löydetty Knallikalliolle. Aivan! Me saimme hatut. Ja mikä parasta, 2 uutta ystävää. Siinä se on! Namijoki! No, hei Pulla, rauhoituhan! Mitä? Siis! Ei! Voi kamala! Mentiin! Tuli mieleen se, kun kuningatar Kaakao hyppäsi selkään ja minä nelistin kohti auringon laskua. Ei nyt, Hunaja! Voi Omelia kulta! Hyvin tehty, Mansikka. Tuskin maltan odottaa, että pääsen kertomaan tästä. En olisi onnistunut ilman sinua, Hunaja. Pitkistä jaloista on siis jotakin hyötyä. Hyvä! Se on melkein valmis. Vielä yksi puomi, vielä yksi lankku. Hei! Heti tänne, Pulla! Mansikka!
Mesikin tahtoo pitää hauskaa ja saamansa pitää. Omppu, teetkö minulle palveluksen? Nouda! Mikään ei voita lauttaa joen ylityksessä. Eikä sitä, että tehdään työ yksissä tuumin. En tiennytkään, miten mukavaa on tehdä töitä porukalla. En minäkään. Se on nyt valmis. Onpa mesi hieno lautta! No, takaisin kotiin. Hei hei kaikki! Hei, tavataan pian. Unohdin kertoa sinulle sen tarinan, kun kerran varassa vuosina Hei Heka! Hei Hunaja! Oli kiva tavata, Heka. Heka on turkiton, hännätön ja jopa viiksetön. Hauskaa, että viimein sinunkin mielestäsi joku on mukava. Mukava? Voi kamala, aivan. Hän on mukava. Kai hän minun silmissäni oli vain Heka. Juuri siitä ystävyydessä on kysymys. Ei välitetä siitä, miltä toinen näyttää, vaan siitä, millainen hän on sisältä. Itse asiassa Hekassa on aika tavalla kissan ominaisuuksia. No, onko kaikki valmista kaikkien aikojen juhlia varten? Juhla! Keksit, On, hedelmät ja mehu, on, kakku, on, juhlahatut. on. On. No, kaikki listalla oleva on, mutta jotain taisi unohtua. Voi sentään, unohdimme kutsua juhlavieraat. Oh. Tiedän, mitä tehdään, mutta tarvitsen apua. Minä autan. Minä myös. Hyvä, tarvitaan vähän tarvikkeita. Ensin laitan paperia lattialle. Tehdään pullasta elävä maalipensseli. Omppu, sinä varmistat, että maalia on tarpeeksi. Pulla, sinä kastaudut maalissa ja tassuttelet koristeet paperille. Hyvä on, ja vatiin taas. Nätti. Täydellistä. Ja Rahka, sinä kirjoitat kutsun. Sinä olet tervetullut. Hienoa. Omppu, lisää pullasudille maalia, niin jatketaan. Tämä taitaa riittää.
tosi kivaa. No mitä? Oi, miten ihanaa. Ha? Mukavaa. Voi pojat! Luulimme jo, että juhlista tulisi mesi pienet, kun ovelta kuului koputus. Vieraita! He tulivat! Hurraa! Eikä yhtään liian aikaisin. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Riemua me toivotaan vuoden tuovan tullessaan. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Riemua me toivotaan vuoden tuovan tullessaan. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Tarjolla on kakkuja, myöskin juhlahattuja. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Hauskinta on sittenkin juhlavieraat sankarin. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Juhla yhdessä me vietetään ja leikitään. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Riemua me toivotaan vuoden tuovan tullessaan. Nyt hyvää synttäriä, onkku. Nyt hyvää synttäriä, nyt hyvää synttäriä. Onkku! Ei tämä sitten hullumpi juhla ollutkaan. Arvasin, että pidät siitä. Kamala myöntää, mutta parasta on se, kun on monenlaisia vieraita. Hei, tuo lasihan on yhtäkkiä puoli täysi, ellei peräti mesi täysi. Mansikkatyttö ja mansikkamaa, onko hauskempaa? Mansikkatyttö ja mansikkamaa, olemassakaan. Muualla ei marjat näin kasva aurinkoa päin, eikä sadepäivätkään käänny ikävään. Käsiäni taputan, mansikalta kuulostan. Käsiäni taputan, mansikalta kuulostan. Mansikkatyttö ja mansikkamaa alkaa laulattaa. Mansikkatyttö ja mansikkamaa, la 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 la. Rytmiä näin ihanaa, täällä pääset tanssimaan. Onko olemassakaan missään hauskempaa? Käsiäni taputan, mansikalta kuulostan. Käsiäni taputan, mansikalta kuulostan. Mansikkatyttö ja mansikkamaa, uteliaaksi saa. Mansikkatyttö ja mansikkamaa, taikaa mahtavaa. Luontoherkut tarjoaa, kukkulat on taikinaa, eikä suklaakoskikaan tyyny milloinkaan. Käsiäni taputan, mansikalta kuulostan. Käsiäni taputan, mansikalta